Tiedoston kirjoittaminen, sieltä lukeminen ja vähän kirjastojen käyttely. Eli tehdään ensin tiedostosta lukeminen. Eli tiedostohan pitää nyt sitten avata ensin. Se avataan open-komennolla. Kerrotaan mikä tiedosto. Mulla on nyt sellainen tiedosto kuin data.txt. Avataan se lukemista varten r niin kuin read. Nyt täällä meidän data.txt:ssä täällä on numeroita paljon, joten meidän täytyy käyttää while-silmukkaa, jotta me saadaan sieltä ne numerot ulos. Samalla alustetaan lista, johon tallennetaan ne numerot ja luetaan sieltä nyt tuolta tiedostosta yksi rivi. Näin. Tuossa rivissä on yksi rivi, sieltä tiedosta luettu. Voidaan printata se ulos. Ja sitten tietysti lopuksi täytyy tiedosto.close laittaa, eli suljetaan se tiedosto, mikä tuolla alussa on avattu. Ja nyt tämä on tietysti tässä nyt vain silloin, mutta tämä pitäisi saada loppumaan johonkin. No se lopetetaan vaikka silloin, kun tuo rivi on tyhjä, eli päädytään tiedoston loppuun. Ajetaan invalid syntax tietenkin, kun sieltä puuttuu tuonne on merkki, noin. Nyt se luki tiedostosta ne numerot, mitkä täältä tiedostosta löytyi. Ja niin kuin nähdään, tuli rivinvaihtoja ja tuli tyhjä rivi jokaiseen väliin. No se johtuu siitä, että kun tämä rivi on luettu, niin tässä rivissä on myös se tiedostossa oleva rivinvaihto, eli täällä tämä jokainen numero omalla rivillä. Eli se rivinvaihto sieltä pitäisi poistaa. No se me saadaan poistettua sieltä, että me leikataan tuo viimeinen merkki pois. Noin, nyt ne tuli omalle riville ja tuolle eikä tullut tyhjiä rivinä väliin. Nyt jos me haluttaisiin sitten koko tuota, tiedetään, että on lukuja siellä, eli luku on rivi. Tämä tuosta rivistä tuo viimeinen merkki pois ja tehdään siitä integeri. Sitten me voidaan tuohon listaan vaikka laittaa tuo vastikään luettu luku. Noin. Listassa on, sitten me voidaan printata kuinka iso kasa siellä on numeroita. Onko siis lista. Kuinka monta numeroa, tai mikä on niiden numeroiden summa. Voidaan printata sieltä sen listan koko. Eli numeroiden summa. Listan pituus. Esimerkiksi näin. Invalid syntax. Siinä on yksi sulje liikaa. Eli noiden numeroiden summa on 28 000, mikä on aika loogista. Tuossa on 24 000 ja tuossa on 3 000 siihen lisää. Se on muutama negatiivinen. Mä sitten 15 alkiota sieltä löytyy. Näin me luettiin tiedostoa. Sitten me haluttaisiin varmaan myös kirjoitella. Eli avataan toinen tiedosto. Voidaan käyttää tuota samaa muuttujan nimeä. Se on tuolla ollut toista tiedostoa varten ja tuossa se on suljettu. Nyt kirjoitetaan toiseen tiedostoon. Kirjoitetaan sinne vaan positiiviset numerot. plussa.txt ja nyt avataan se tiedosto kirjoittamista varten, siis lukemista. Käydään toi meidän lista läpi, sieltä löytyy numeroita ja if se numero on yhtä suuri tai suurempi kuin nolla, niin siinä tapauksessa kirjoitetaan se tuonne tiedostoon. Ja kun sinne kirjoitetaan sinne tiedostoon, niin meidän täytyy kirjoittaa, sinne voidaan kirjoittaa ainoastaan merkkijonoja, eli tämä täytyy muuntaa merkkijonoksi, ja sitten lisätään siihen vielä rivinvaihto siihen perään. Näin ikkästään. Ja sitten suljetaan tuo tiedosto. Taas kokeillaan vaan. Noin, ja sitten olisiko meille tullut se
plussa. Täällä on pelkästään positiiviset numerot, kun täällä datassa on myöskin nuo negatiiviset. Näin ikkästään se kävi kätevästi. Sitten tämä tiedosto on nyt avattu tuolla kaksoisveellä, eli se kirjoitetaan aina alusta uudestaan, eli jos mä ajan tämän ohjelman uudestaan, niin täältä plussasta löytyy edelleenkin ne samat numerot. Se ei siis lisännyt niitä numeroita sinne perään, vaan se kirjoitti sen tiedoston alusta loppuun. Ja nyt jos mä haluttaisin sinne tiedoston loppuun sitten kirjoittaa vielä ne negatiiviset numerot, niin avataan tämä tiedosto vielä uudestaan. Mutta avataan se nyt A-moodissa, eli appen, eli lisätään sinne tiedoston loppuun. Ja sitten oikeastaan voitaisiin tuosta copypastata tänne. Käydään taas se lista läpi. Nyt ainoastaan jos ollaan pienempi kuin nolla, niin silloin kirjoitetaan se luku sinne tiedostoon. Eli nyt sinne tulee sekä plussat että miinukset. Katsotaanpas, mitäs täällä on. Nyt meillä on tää data, jossa nää on sekasin. Ja täällä plussat, niin täällä on ensin positiiviset numerot ja sitten on noin nollaa pienemmät numerot kirjoitettuna sinne. Sitten meillä oli myös pienet höpinät noista funktioista, eli jos napataan tänne vielä kyytiin vaikkapa import random ja import math ja kirjoitetaan tonne tehdäänpä vielä ihan uusi tiedosto, eli random.txt. Sinne kirjoitellaan muutama numero, eli tehdään tuollainen. Tässä ne nyt kirjoitettaisiin. Kirjoitetaan sinne vaikka 10 numeroa. Noin. Noinkin se toimisi. Sitten arvotaan luku on random.randint ja arvotaan sinne väliltä 0 ja 100 joku numero. Sitten sinne kirjoitetaan se luku. Tehdään sillä luvulla nyt joku toimenpide tässä ensin. Se luku voitais vaikka kertoa kertaa math.pi. Ja sitten otetaan tästä pelataan tuollainen. Katsotaan toimiiko. Me ei ainakaan valittanut mistään. Nyt meiltä pitäisi olla uusi tiedosto. Täällä on nyt satunnaisia lukuja, eli nämä on tietysti desimaalilukuja, kun ne on kerrottu piillä, mikä on irrationaaliluku. Alkuperäiset luvut oli väliltä 0 ja 100, ja sitten se on kerrottu sillä piillä. No sen näköjään tuli ykkönenkin, niin tuonne on sitten tullut tuo piin arvo. Semmonen. No mutta eipä tässä oikeastaan muuta. Tässä oli nyt nämä tiedostot ja otettiin vähän kirjastoja käyttöön. Miten luetaan, miten kirjoitetaan tiedostoihin. Lista on aika kätevää, että kun me luetaan sieltä listaan, voidaan me lukea. Jos meillä on tiedostossa vain yksi rivi, niin me silloin tarvita mitään vaelsin mukaan. Jos meillä on tiedostossa vain yksi tai halutaan kirjoittaa tiedostoa vain yksi rivi, niin ei me silloin tarvita mitään silmukkaa siihenkään. Mutta tämä oli tällainen.